Morjes ja tervetuloa Pommijätkien pariin. Morjesta. Tänään käsittelyssä onkin varmaan meidän historian yksi toivotuimmista jaksoista. Kyseessä on nimittäin lukuisistakin elokuvista kulttimaineeseen noussut C4-räjähde, joka kuuluu muoviräjähteisiin. Muoviräjähden nimike tulee sen muovailuominaisuuksista, ja just tää ominaisuus saa sen eroamaan täysin kaikista muista räjähdysaineista. 3, 2, 1. C4-muoviräjähde on johdettu 1898 brittien kehittämästä RDX-räjähteestä eli heksogeenista. Heksogeenia käytetäänkin yleisesti myös sytytysnalleissa. RDX sai myöhemmin Amerikassa nimen yhdiste C, kun he alkoivat kehittämään tuotetta eteenpäin erilaisilla seosaineilla. Seosaineiden avulla räjähde saatiin helpommin muotoiltavaksi, mutta samalla se muuttui epävakaaksi, myrkylliseksi ja jopa syöpää aiheuttavaksi tuotteeksi. Lopulta löytyi oikea seos, jolla yhdiste C saatiin helposti muovailtavaksi, vakaaksi ja turvalliseksi käyttää, eli koostumus numero 4. Mistään lastentuotteestahan ei ole kysymys. Nimittäin C4 on 1,5 kertaa niin tehokasta kuin TNT ja jopa 2 kertaa niin järeätä tuotetta kuin dynamiitti. Sen palamisnopeus on käsittämättömät yli 8000 metriä sekunnissa, joka tekee siitä yhden tehokkaimmista ei-ydinkäyttöisistä kemikaaleista. C4 etuina on suuri palamisnopeus ja valtava kaasuuntuminen, jonka takia sillä pystyy räjäyttämään auki lähes mitä tahansa. Kohteissa, jossa aineiden vahvuuksia ei pystytä 100% varmuudella määrittämään, turvaudutaan voimaan. Sen takia C4 käytetään seinien ja ovien rikkomisen ohessa myös rakennusten purkamiseen. No nyt te tiedättekin jotain C4-räjähteestä, mutta ei kannata katsomaan, kun Henkka on pommipuistossa ja sillä on siellä aivan tolkuton määrä tätä harvinaista herkkua C4. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, see me flying, never drop. Pistää jo palkki poikki keskeltä. Pistää keskeltä. Joo. Nyt tässä meidän i-palkin ympärillä on tällainen nauha tätä C4-räjähdettä. Idea siinä on se, että tämän nauhan pitää joka kohdasta olla kiinni tässä metallissa. Et jos siihen jää aukkoja väliin, niin ei voi olla varma, että se leikkaisi tätä metallia poikki. C4-räjähdys, i-palkin poikkaisu. 3, 2, 1. Voi sanoa, että nyt oli muuten voimaa. Ihan kun olisi ollut 105 kiloa dynamiittia, se 20 niinku tossa koivun juuressa. Vaikka räjähdys oli ihan hullu, siis se oli, voi sanoa, että tuplat verrattuna dynamiittiin, niin silti nämä kulmapaikoista meidän tää i-palkki jäi leikkaamatta. Kävi meidän aloittelijan moka ja leikattiin se väärin. Opitaan virheistä, pidetään huoli, että meidän C4 on nyt joka paikassa ja riittävästi. Uusi yritys, palkki katkaisu 3, 2, 1. Tsekkaas näitä paloja. Ei hitto, nyt toimii meidän aika komeasti. Kyllä, kilolla saadaan i-palkki poikki. Ja korjattiin tää aikaisemmat virheet myös samalla. Uskomattomasti kyllä tällä i-palkkikin taipuu C4-räjähteen alla. Joo, mutta ei tää sillain niinku ihan tää sääliöhomma oo, että niinku esim. Tää on ihan suora vielä. Kyllä. Siis just tilattiin äsken pizzaa Sinin, Anni ja Laurin kanssa, eli kyllä tulee kopterilla tänne maalle noin pizzat. Say I make you nervous, a tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning, you wonder how I got this way.
Think I'm someone to Eikä tehdään tähän päälle kanssa, niin kuin sen rautapalkin kanssa, sama juttu. Ja ihan hyvä saumoja aukaseva ja huolta pitävä linja. on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. Turbo räjähdys. Tää ventäs. 3, 2, 1. Ihan järjettömän kova pamaus, niin kuin joka ikinen kerta tällä tuotteella. Morjesta! Mut tää oli kyllä pahin. Alright. Mennään ottaa selvää, että mitä kävi meidän turbolle. They keep coming like a moth to a flame. Some things never change, never change. You'll break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless pain. Some things never change, never change. Oh, redemption never came. Kaikki hyvä loppuu aikanaan, ja niin myös Pommijätkien toinen tuotantokausi. Tässä vaiheessa me halutaan kiittää kaikkia teitä meidän kanavan tilaajia sekä yhteistyökumppaneita. Ilman teitä me ei oltais voitu tätäkään tehdä. Meillä alkaa tässä seuraavaksi pyörimään pommipuisto, johon te voitte tulla morjestaan meitä. Heti tietysti kun saadaan sinne noi liput myyntiin. Kyseessä on nimittäin 2 tunnin mittainen pakettimatka räjähteiden maailmaan, jollaista te ette tule kokea missään muualla. Ja liput löytyy sitten tietenkin Pommishopista. Jos te kuitenkin haluatte meiltä vielä 3. tuotantokauden, niin tilatkaa nyt tää kanava ja pistäkää tälle videolle yläpeukkua. Kaikki riippuu nyt teistä. Ei muuta kuin sillä tällä kertaa morjesta! Morjesta!